Tuossa on parantanut kasvuaan tuo pakkasta tässä välissä, että mänty ensimmäisen 30-40 vuoden aikana niin paraslaatuinen mänty tulee, kun se kasvaa 0,5 millistä 1,5 milliä vuodessa lustua. 1,5 milliä yli kun se menee, niin männyn laatu heikkenee ihan ratkaisevasti. Ja siksikään mulla ei ole kiirettä, että mulla on yksi tuttu puuseppä. Ja minä kaihan aina muutamia kymmeniä runkoja täältä ja vuodessa ja sahauta ja pistän kuivumaan lankkuja, niin se maksaa sitten verollisena 500 € kuutio. Semmoinen 7-kertainen hinta, mitä tukkipuuna saisi. Tästä minä kaijoin vuonna 1998 niin pihaton rakennuspuuta. Tällä ei ole mitään muuta tehty tällä alueella, että nyt se on taimettunut sitten ihan mukavasti ilman kustannuksia. Ja tämä aluehan sillä on historia semmonen, että se 80-luvulla kun se Mantova ja Mauri myrsky, niin kaatoi tältä alueelta 600 runkua. Se oli oikein kunnolla. Ja yksi syyhän oli siihen, että sinne oli silloin tehty avohakkuu tuonne toiselle puolelle, niin se myrsky pääsi puhaltamaan tänne täydellä voimalla. Tämä historia on semmonen, että tässä on 50-luvulla on tehty siemenpuuhakkuu tähän ja siitä parikymmentä vuotta eteenpäin 70-luvulla tähän oli tehty tuo taimikonhoito. Ja tietysti tuo siemenpuut oli poistettu ja se oli niin raju taimikonhoito, että ne valtapuut, eli männön taimet, ne laatu meni ihan täysin pilalle. Ja tähän on vuonna 2006 talvella sitten tehty motolla erirakenteinen hakkuu, jossa otettiin, ja kautta laatuharvennus, jossa otettiin kaikki huonolaatuisimmat, eli isommat samalla pois. Joo. Hakatut puut oli keskimäärin huonompilaatuisia kuin tämä. Näin. Että niin, se laatu parani ihan oleellisesti. Roitten ojitus selittää suurimman osan siitä metsien puuston vuotuisesta kasvun lisästä 60-luvulta tähän päivään. Ja loppu kasvun lisä selittyy sillä, että on joka vuosi tullut hakkuusäästöjä, eli puuston määrä keskimäärin on lisääntynyt metässä ja se lisää kasvua aina tiettyyn pisteeseen asti, että mitkään muut metsänhoitotoimenpiteet ei ole lisännyt puuston kasvua Suomessa, että puusto on miten rajoittanut.